No niin, moi vaan kaikille. Tässä on koosle mun ja Ponon lenkistä 1 minuutissa. Eikä kävellään. Auko. Pono. Mennäänkö me pitkä vai lyhyt lenkki? No mennään nyt pitkä. No me mennään oikeasti lyhyt lenkki. Ei jakseta mennä mitään pitkää lenkkiä. Ja Pononkin tahtoo enemmän lyhyen. Pono, tätä. Mennään. Niin, me mennään sitten lyhyt. Pono, mennä. Pono. Hyvä. Kauppaa. Pono. Kengää. Okei, nyt mä taas kuvaan sitä kunnolla. Jatketaan. Tien ylitys. Vettä. Mennään nyt tonne polulle. Ylitys tehty. Alkaa loppua aika, niin mä teen toisen osan.